No niin, otetaanpa nyt niin arvoisat katsojat hieman kauppakassivideota. Ja nyt on semmonen noin 30 euroa meni näihin ostoksiin, vaan täällä onkin sitten parista kaupasta näitä ostoksia, että jos katsotaan ensin vaikka Lidli-ostoksia tästä, niin erittäin hyväksi osoittautunut valkosipuli yrtti tippi. Tuohon voi, tuota voi käyttää melkein mihin vaan. Sitten oli Hätälän paistettuja lohipyöryköitä. Oli tarjouksessa 2 pakettia, 3 euroa. Se on minusta halpa. Sitten ostin kermajuustoa. Tää on 750 grammaa. Sille oli jotakin 4 euroa, kun sille oli 4,5 euroa oli jotakin hintaa. Joo, sitten Prisma, eikö hetkinen, anteeksi. City kolaa tuolta oli vielä. Ja sitten ruvetaanpa kahtoo sitten täältä niin Prisma-ostoksia, niin täällä on Skyyrin kuningatar nahkaa 1 purkki. Sitten vakio violaa. Sitten on kanaa kebabia. Tätä voi kansa laittaa vaikka ruoan sekkaan. Laittaa sen ruoan vähäksi aikaa. Sitten nämä vakiot sitten. Snackpottia ja tonnikalaa. Sitten ajattelin ottaa testiin tämmösen. Ja Eloveenan kahvikauramaitua. Katsotaan mitä tässä tapahtuu. Että röpöttääkö vaan mitä tapahtuu. Sitten Hesburgerin valkosipuli salaattikastike. Tässä ei ole kananmunaa. Ainakaan tämän mukaan. Niin kokeillaan. Onpa tuon. Noin. Sitten kokeillaan tämmöstä raejuustoa kuin Valion arkirae. Ei oo ollutkaan vähän aikaan tuota merkkiä. Sitten kermaperunat, kun oli pitkällä päiväyksellä -30%, niin se voisi tuohon. Otin vielä niin sanotusti. Pitää sotkia näitä lihapullia ja sitten noita kanakebabbilastuja sinne ja kaikkia tämmöistä. Ja sitten kävinhän minä kirpputorillakin kävin tuossa mutkan. Ja eli Kempeleessä on semmonen kuin Vanilan kirppis. Niin täältä löytyi Juha Tapion 30 suosikkia tupla levy euro 50. Oli yllättävän hyväkuntoiset levytkin vielä. Sitten tätä mulle ei itellä ollut, niin Madonnan Ray of Light eurolla. Tässäkin oli hyvä levy. Sitten tämmönen pikkusen harvinaisempi levy. Kimmelin levy löytyy. 50 senttiä. Tässä on pikkusen naarmuja tässä levystä. Sanotaanko aika älyttömästikin, mutta oletan, että kun ei ole syviä, niin tää varmaan toimii. Mutta joo, siinäpä oli semmoinen 30 pläjäys tuosta noita ostoksia. Ja nyt sitten heitän tähän kysymyksen sitten, kun tuo näköjään menestyi aika hyvin tuo Ramin rillikipsan tuo juttu, niin pitäisikö ottaa joku toinenkin kipsa tästä Oulun alueelta sitten testiin. Haluatteko te semmoisen vielä nähdä? Tämä voisi käydä vähän samantyylisen tuotteen hakemassa mahdollisesti. Tai jotakin riippuu vähän hinnastakin. Mutta joo, semmosia oli ajatuksia. Mutta joo, nämä mä panen nämä sitten tässä vaiheessa. Nämä levyt, tulla jonkun verran näitä CD-levyjä täällä on, että ei paljon, mutta jotakin on täällä keräillyt tähän sitten.
Mutta joo, ei siitä sen enempää. Kiitos kun katsoit ja iso kiitos kaikille teille tilaajille siitä, että saatiin tuo tuhannen tilaajaani rikki. Mulla vaan puuttuu siitä vielä muutamia juttuja. Ei saa niitä mainoksia, niin saisi vähän lisää tuloja. Mutta joo, seuraava video. Se on moro.